What up kaikille, Sanova täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon täällä tosiaan Mauttoman kanssa ja tänään me kuvataan pitkästä aikaa fanart-video. Te ootte tehnyt meistä ihan sairaasti kuvia lähiaikoina, mikä on niinku ihan ihan helvetin siistiä. Ja mulla on tässä 13 kuvaa, mitä mä otan tsekkaa tässä videossa. Jos tää video on teidän mielestä hyvä, heittäkää peukut ja käykää ihmeessä ottaa tää kanava haltuun. Okei, eli ensimmäinen kuva. Kuinka monta kuvaa sulla oli? 13. 13? Kelatko. Mut niitä on aika paljon enemmän tehty. Jos me voitais katsoa kaikki aina tässä näin, niin se olisi hyvä. Tulis varmaan 3 päivän video. Paljon mainoksia. Älä. Eli ensimmäinen kuva tulee Novamauton Hurhur nimiseltä henkilöltä. Ja... Tää on aika fucked up. Silleen, why you do this to me? Miks te teette mulle tälle, että editoitte mun naamaa? Tsekka mikä hattu, katso mun silmiä. Siis onks säijä? Joo. Oho, toi on aika hyvä editti. Eiks oo? Ei herranjumala, on. Arvosana 5/5. Ai 5/5. Me itse antaa 4/5, koska mä oon laama. Sit seuraava kuva tulee Novamauton laamat nimiseltä henkilöltä ja äijä kävelee tässä näin hienossa vaatteissa. Joo, ja... Neitsi on tässä näin aamukahvilla. Veikatkaa kommenteissa, heitäks mä Novalle kolikkoa vai en? Kyllä yhden kolikon heität. 5 senttiä. Mikä arvosana? Tää on hyvä, mut en mä tiedä, eiks toi mene toisinpäin mun mielestä, niin 3/5. 3/5, joo. Ja Novan vaimo on editoinut tämmösen kuvan, ja tää on ihan niinku, tää on järkyttävä. Siis okei, eli me ollaan tossa niinku tuplan molemmat. Joo, tosi seksikkään näköisen. Oikeesti niinku. Mä välillä ihmettelen, kun mä katon näitä kuvia, mihin mut tägätään, että mitä, tai silleen, että mikä sateja tekee tollasia kuvia. Ne on sika hauskoja, mutta vaatii tosi paljon mielikuvitusta. Mun mielestä ne onkin hauskoja. Mun Novan vaimo kiitti tästä kuvasta, on tosi, toi on tosi pirteä. Madonen on... Meitsi klassikko, vanha kuva, pipo pääs, Nova kana kainalos, kaikki natsaa hyvin. Äskeiseen kuvaa arvosana 3/5. 3/5, joo. Tähän kuvaa arvosana 4/5, koska varmaan 4/5. Nova on kana, enkä mä. Kato, äijä ihan tyytyväisenä. Äijä pidetään sylissä, niin sä oot ihan tyytyväisen. Ihan oikeesti. Ja Tero Kurunsaarelta. Tää on hyvä editti. Tää on mun mielestä hyvä editti. Meitsi niinku nukkuu. Äijä nukkuu. Mikä sulla kaulas? Oliks me kaikki jotain telotusuhreja tosta? Kaikki jotain vankeja. Mä katsoin, että hyvä kuva, mutta eihän toi nyt ollutkaan niin hyvä kuva. Älä on silleen, että se tietää mitä on tulos ja... Mä oon silleen, bro. Äijä vaan kattoo kameraa. Et nää äijät vasikoi mut. Älä. Päästäkää mut pois, nää äijät vasikoi mut. Nää dat. Mut Tero Kurunsaari kiitti, että oot jaksanut muokkaa tämmösen kuvan. Ja kommentoi, että mikä tää kuva on. Ollaanko mä niinku telotusuhreja? Mut joo, varmaan 4.5/5. 4/5, mä sano. Ja tää on mun mielestä ihan sairaan siisti. Toi oli yksi hienompi edittäjä, mitä mä oon nähnyt. Stranger joo. Things ja Fotaril vissiin tehty. Noi naamat näyttää niin hyvin tehdyiltä. Toi on todella, todella laadukas editti. Novan suurin fani. Ja siis... laamasin kesken. Siis tää kruunaa kaiken tää laama. Tää on ihan 5/5. Tälle mun on pakko antaa 5/5. Tää on niin tosi, mun... tosi siisti. Tähän on käytetty paljon aikaa. 5/5. Nova ja Mauttoman kakku kesti. Mikä sulla? Nova 18. Mulla Karjala. Nova täytti 18 vuotta, niin mehän lähdettiin heti ryypiskelemaan sillä. Ostettiin Novalle lava Karjalaa, niin kaikki toimi. Siis nää oli itseasiassa mun synttärit in the nutshell. Tää on real picture. Tää niinku missaisitte paljon. Seuraava 19 synttäreille tulee kaikki seuraajat messiin. Joo joo. Arvosana kuvalle 4/5, koska Karjala. 4/5. Mä annetaan hyviä arvosanoja täällä. Mä ollaan tänään positiivisen päällä. Oho, kato laama gang. Mikä homma? Novan laamat on mut NML. Siis mä oon on... perhonen naamas. Sit tossa on meitsi, siinä on Nova. Äijä näyttää aika nuorelta tossa noin. Niin, nuori laama. Ja sit on Niko siinä. Ihan 5/5 quality contentia, pakko sanoa. Sitä on valittu mun mielestä kyllä parhaat ilmeet. Tähän on valittu parhaat ilmeet, mä oon ihan täysin samaa. Äijä on silleen, what the fuck? Otsa ihan rypys. Älä. Mikä ei arvosana tälle kuvalle? 5/5. 5/5. Ja Tero Kurunsaarelta taas yksi kuva, missä me ollaan niinku ottamassa kuppia ilmeisesti. Onks nää tyhjiä mukeja vai mikä homma? Me ollaan tietysti vedetty kaikkia. Huhhuh, me ollaan vedetty paljon viinaa naamaa näköjään, herra jumala. Joo, Makella on tosi vakava ilme. No kato mun ilme. Kato meitsi vittu. Mä näytän sieltä, että sammuu ihan just. Mä näytän kuvaa eka kerran, mulla tuli heti mieleen, että mä näytän täältä vitu apinoilta. Siis mikä homma tässä on? Nova Mauton Hurhur. Äijä on ihan fiiliksi. Meitsi roikkuu jostain puussa. Tää mun letti on vähän fucked up. Niin on sunkin letti. Mut äijä on vissiin pikku broidi, mä iso broidi. Näin mä tosta käsitin. Arvosana tälle kuvalle varmaan 4/5. Mä annan kans 4/5, kun mä iso broidi. Mikä tää on? Mikä tää on? Meitsi on eritoitu tohon pelleks. Ja äijää tosta noin. Mitä tasaa itselle? Sitä äijä vaan hymyilee. Novamauton Hurhur kanssa tehnyt tän kuvan ja tää on kyllä 5/5. Tää on tehty mun mielestä tosi hyvin. 2/5, mä oon niin kauhean näkönen tossa. Mut hyvä kuva, ei mitään, hyvä kuva. Nova ja Mauttoman kakkukestit on kanssa editoinut tän kuvan ja tää on siitä ES-kuvasta. Ennen kuin niin me kapattiin se ES-video. Meitsi on tässä, istuu vaan ja... Istut ja mä roikun jostain... Äijä vaan roikkuu. Mikä jostain, tää on? Jostain puusta.
Vissi, en mä tiedä. Keskellä viidakkoa, 5x5, sinne me kuulutaankin. Okei, mitä siellä on lisää? Tälle arvosanaksi 3x5 mä annan. Joo, 3x5. Okei, tää on tosi synkkä kuva. Niko ja Jessen lapsi. LL on tässä niinku veitsi päässä. Mulla on silmät ihan veressä. Tää jo tulee nenästä verta. Okei, tulee aika tolleen noin tälleen. Mut mä saan tästä semmosia niinku, fiiliksiä, että meistä ei tykätä. Joo, mäkin saan tästä skidisti sellaisia, mut hyvä editti. Tykkään niitä tosta editistä. 4x5. Tuo on vähän enemmän semmonen Halloween tyyppinen editti. Se on ihan totta kyllä. Mut siis ihan sikasiistejä kuvia te ootte tehnyt meistä. Ja toi on tosi siistiä, että jaksatte tehdä noita kuvia. Tägätkää aina meidät niihin, niinku merkatkaa. Älkää siis kommentteihin, vaan merkatkaa, niin me nähdään ne aina, kun te laitatte niitä. Niitä on kyllä tosi hauska katsoa aina. Aina kun herää aamulla, ottaa kupi kahvia vaan kännykän näkee jonkun kuva, missä me roikutaan jossain puussa. Niin. Mieltä piristävää niin sanotusti. Mut iso kiitos kaikille, jotka tsekkaa sitä videon. Heittikää tosiaan tykkää, jos tää video on teidän mielestä hyvä. Ja muokatkaa ihmeessä noita kuvia lisää, koska me tullaan tekemään jatkossa niinku lisää tämmösiä videoita. Fan. Ja ottakaa Mauttoman kanava haltuun, linkki tulee tonne deskiin. Ja hei, pitäkää hyvä päivä. Se oli Nova. Ja Mauton. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa.